Moi, se olisi Pikseli taas täällä pelaamassa Jubon kanssa. Tosiaan me pelataan Death Swappia joka 5 minuuttia. Me vaihdetaan paikkoja ja tarkoitus on saada toinen kuolee, että tekee jonkun trapin. Joo, mä laitan Jubon kanavan vielä deskiin, että joo, nauttikaa videosta, tykätkää ja tilatkaa, ei oo pakko. Niin siis ideana on se, että joka 2 minuuttia me vaihdetaan paikkaa täällä maailmassa ja meidän pitää saada toinen tapettu. Joo, ja älkää ihmettele, kun tää maailma ei ole loadannut. No. Hei, vihdoinkin sitä jäätä, kun mä joskus No mikä blokki sulla? Eiku niitä on Death Swappia, no oi vitsi. Joo. Ei tuota sitä tänään. Miten niin? Voidaan tehdä video myös. Mä taidan ehkä tietääkin, mitä mä teen. Tästä tulee helppo kuolema. Ai, mä kuolen. Joo. Puhu vaan kovempaa, ei kuulu mitään. Hei, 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 hei. Kuinka korkea tää puu on? Oh, shipwrecki. Mä käyn nopea luuttaa se. Mä yritän tehdä jotain erittäin 18 iron ingottia. Mä haluaisin jotain. Älä sano, että mä kuolen kuitenkin tähän. En kuole vähän opeaksi. Nyt mulla toi on hullu. Joo, tee paljon asioita. Mä sain vaan kuulkakin päälle. Elikkä mä yritän tiedä, millä mä tapaan suksen. Mä menen tällä hetkellä nyt kaivoon. Okei. Mä toivon, että siltä ei löydy laavaa. Eiku niin mä voin tehdä waterbucketin. No worries. Voi vitsi, mä löysin tosi syvän kaivon. Nice. Siis tää kaivo menee ihan sikasyvälle. Nice. Oh, mami. Mulla on ihan crazy tää. Mut HP mulla ei oo crazysti, joka on aika huono Death Swapissa. Jos mä saisin ruokaa. Nyt mä tapaan sut. Mitä? Nyt mä tapaan sut, jos aika riittää. Kyllä tää varma. Oi vitsi. Mä löysin just sitä hyvää. Ja mä oon niinku valmiina. Ei, tämmönen... No. Mä oon niin lovi HP. Siis periaatteessa toisin vois sanoa, että sen mä niinku... Ei! Mä oon tasan puol HP.
Nyt sä sit kömmit siellä pitkin suota. En minä kömmis suota. Mutta loppuu ruokakin, mä mennään sprinttaa. Hetkellä on kani. Killer bunny. Ruokaa. Toinen bunny. Ei, mutta on baby bunny sitten. Jes, tämmönen area, mistä löytyy paljon lampaita. Joo. GG. Tää tervekäs murtsasi! Mihin? Oh my days! Ei kuule maahan Jyllä. Oh my days! Poggers! Oh my days! Tää oli niin close call. Mä tiesin, että teet jotain tommos. Mua piti vaan waterbuckettiin valmiin. Nyt mä saan pitää yhtä fall damagea. Tämä kuolee. Poggers. Äijä, mulla on ihan hullut asiat. Tää on niinku se challenge, että maailma mut on puoli HP. Mitä jotkut tekee? Minun täytyy miettiä sellainen kuolema. Pigi. Mä enkä tiedä, mä itiksen. Pahusosta on tämmönen niinku maailman pienin. 5 HP:tä pitkästä aikaa. Mä taidan just hukuttaa itteni. Ala oikeesti. Okei, en hukuttaa. Mitä sä teit muuten Jäniksen nahkalla? Ei mitään varmaan mene. Jäniksen nahkalla, että sä mä oon mutta pulmonia semmosen, niin sä teet yhden semmoseen nahkalla. Onks tää Onks täällä mosblokkeen? Tehän nää ollutkaan mosblokkeen. Nyt mä vaan tattaisin ironiin, se ois semmonen. Joo, mulla on vielä 2 ironia ylimääräistä. Katso, että mulla menee tosi hyvin. Niin mullakin. Ai mitä? Please ole blacksmithi. Löytyykö? Olen mä katsoin, että ottaa black. Mut sulla on Iron Golem jäljellä. Mitä muuta Iron Golem? Ei, miksi mä kerroin? Nah, bro. Nyt swappi, älä tuu vielä. Ei pahoisuutta, saa swappi tulee ihan just. Niin. Big guy, missä sä oot? Kyllä mä otan kyllä yhden kylän ihan rauha. Big guy. Moi big guy. Ei. Mulla on hirveästi ruokaa. Se on kyllä raakaa, mutta muuta. Mä tiedän yhden, miten sä olisit kuolla. Sä selvitsit, jos sulla on waterbucketti. Swappi ei saa tuolla nyt vähän aikaa. Oi, kuoli. Mä voin pistää. Hiljaa Aaron.
Ai niin, mulla oli Ironi ennen kuin mä sain ne Stone Age achievementin. Mä sain sen vasta äsken, kun mä ainoisin hiiltä. Mä osun kivään. Mulla on hyvin ruokaa. Mä muistan ne päivät, silloin kun heitettiin kaivoon niitä kuulua, että sieltä tuli jotain sitä kamaa. Häh? Ei se tän never tullut. On, eikö sä muista? Se on vaan Lucky Blockissa. Ei oo. Menetikö se damage siitä? Niin. Joo, se ei oo iso hyppy. Mut kiitti kylästä. Ai ja mä olin näin close tätä kylää. No way. Mut eikö sä muista silloin ennen? Ei oo koskaan ollut kaivossa. Ei oo. Sitten mä oon vetänyt ennen, kun mä oon pelannut joskus Kreikalla minne ja heittänyt kultahippua kaivoon ilman minkälaisia modeja, niin sieltä on tullut jotain hyvää huonoa. Se on Lucky Block model. Jollain... No kokeile, kato netissä, Joo, mutta se ei enää toimi, mä oon testannut siis. No kai netissä onks ollut semmonen? Mä oon hain vidin jälkeen. Joo. Se miettii jotain fiksua. Mä en oo löytänyt vielä mobeja. Totta kai mobeja spawnaa. Tää ammu mua. Mä unohdin ottaa tärkeät asiat sieltä kylästä. Ai esim mitkä? En kerro. Ai mun pitää lähteä vähän akkiä täältä kylästä. Mä en halua, että sä pääset tänne uudelleen. No mä ois tulossa nyt päin. Mä löin jotain paremmin. Ei kun tulee deathmappi. Nyt mulla on ei mulla oo yhtään puhua. No, mulla on kaikki tilanteet hyvin, paitsi just puutilanne. Joo, mulla on vaan erittäin semmoinen tilanne, että mulla on niinku 50 mobia perässä, kun mä oon täällä kaivossa. Mä jos mainaa, jos vähän puhuta. Mitä? Mitä? Löysit Strongholdin? Oikeesti? Joo. Ei saa katsoa tosi. Oh! Creeper posahti mun selän takana. Ai, et oli instant karmaa. Tai no ei se ollut itse asiassa karmaa, kun en mä tehnyt oikein mitään. Mut äijät oli niin close, että toi Creeper olisi saanut, mut mitä? Mitä teit F? Mä oon hikimunassa, kun mä näin zombeja vastaan tappele. Ai paus! Mä en kuole zombei vastaan. Mä oon kokonaan unohdettu tää buketti. Mulla on shieldikin. Nyt vaan toivoisin ruokaisin. Mä oon niin 2,5. Mulla on just 12 ainakin ruokaa silloin mä voin. Mulla ei mikään haittaa. Mä keksin just yhden, mut sä tuut voittaa tän niin. Tai siis sä tuut... Sulla ei oo mitään tai... Sulla ei oo mitään chance, et sä kuolisit tästä. Ai niin, nyt mun tahtaa täältä kylältä pois, ennen kuin tulee jätte. Mä annan vähän tapa näitä pigejä. Noin. Sitten lähdetään. Voisiko Ender Pearl olla play?
oottelen No varmaan se on enderpärli juu. Kun mä vaan nyt oottelen tässä välissä. Ei. Ai, nopea pois kylältä. Mitä mä teen? Vai onko mä teen? Tää on nyt hätäinen ratkaisu, mutta... Ei kun täällä ei oo oikein mitään hyvää semmoista. 5, 4, 3, 2, 1. Aija! Mulla ei ole waterbuketti kädessä. Niin mä tiedän, mä en päässyt kauaksi. Niin sä sanot about niinku 5, niin saa sitten, että mä lähden täältä kylästä pois. Ei kun mä sanoin, että mun pitäisi lähteä, mutta kun mä jäin sinne vielä porttaa mun ruuat. Visi toi meni hyvin, mutta sama ei ole. Laita uusi. Ja me pelataan tosiaan vielä tämmönen toinen Dead Swap tähän. No sit video alkaa lopettelemaan. Mä en tiedä, jos sä olis heitellyt vähän helppiä siitä, niin mä vielä viimeistelin se sille, että se on semmonen, joku telee siellä. No, se oli sen verran pitkä. Miksi aina näin huono biomi? Miksi se koskaan Niin, tämä. Miksi se koskaan No äsken oli ihan hyvä. Onko aina nää seedit niinku, tai silleen randomisti generoituja vai niinku semmosia valmisteltuja, koska on vähän outoa, että laitetaan jokaisen. Ai että! Mä jään oottelen, hei mä otan jo kaineen. Löysin jotain tosi kivaa. Ja sä et oo löytänyt siihen escapeen. Onneksi mulla on tässä aikaa vielä ennen swappia. Mutta oli osuus sun Blast Play kalminen. Sitten aina yritti saada jotenkin Dead Swapin. Niin mä muistan, kun joskus tiedätkö... Se oli niin suosittu. Aina mä yleensä tein silleen, että chattiin, että kautta Dead Swap start. Niin mä tiedän, niin joo, mä muistan kun kaikki yritti sitä. niin mä muistan, tiedätkö kun aina laitettiin silleen. Niin, me luultiin, että se on niinku Minecraftin sisällä. Mut sehän vois legit oikeesti tehdä jollain comment-blokeilla, että niinku joku... Niin vois. Ora, mitä säkin tulet kuolla tähän? Kumpi kuolee eka? Ei kai se oo faali, Julia. Ei. Mä en tiedä usko. Ellei sulla ole waterbukettia, niin se kuolet tähän. No kukapa nyt ois sanonut näin aikaisemmin. No niin. Nopea valmistelen tää. Mä oon jo valmis. Sama. Mä oon tässä jumis. Please. Ja mä oon suoraan sun selän takana. Voi. Oi. Oliko siellä jotain hyvää? Timantti! Ja mä sain 9
18 ironia. GG. Visitaaristoja rikko tästä blokkeja. Ei vitsi, mutta mä taas just keksin. Julia, sä avasit sen väärän chestin sit. Mm. Niin, ehkä keksin yhden räpin. Mulla on waterbukette. Waterbuketti ihan sätkäs tarpeen. Tää menee ihan samalla lailla kuin äskeinen peli mulla. Paitsi että mulla on kai 1 enemmän rautaa kuin viimeksi. Eiku ei oo. Mulla on 1 vähemmän rautaa. Ja kun aina kun mä tein, mulla oli hippuja, just mä sain tehtyä semmosen. Sekkaa vielä aikaa. Niin joo. Eihän oo. Enemmän kuin 30 sekkaa. Enemmän kuin 30 sekkaa. 20 sekkaa. Ei, kun meillä on vielä minuutti kokonaan. Hei. Tai joka 5 minuutin välein. Ei. Ei oo. On. Se on joka 5 minuuttia. Tässä on. Minä lukin. Ainakin tässä on tullut joka. Kato, ei tullut. Aha. Mä joudun oviin. Mä annoin tuolla Ironia tuolla alhaalla. Mä kaukaan vähän lisää. Oh, mitä? Mä olen nopein Ironista. Ei, sinne jäi Ironi. Viimeinen taas. Mulla on ideat aivan lopussa. Mä en keksi yhtään mitään. Mulla on 1 idea. Mulla ei. Mutta loppuu. En tiedä mitä mä saan. Jos löytyisitte Vanholdi, niin mä tietäisin just tuossa pakkaa, mitä mä sit pakkaan. Ai meni sitten Endiin. Niin, koska kattaisin Netherin siellä. Niin. Voi vitsi, mä oon tyhjä. Mitä se muuten Minecraftin speedrun kahvia onkaan nykyään?
En mä muista. Nykyään ne jotain minuuttia. Ei jos se on kai 7. Ei oo kun nykyään nää siirrytään erilaisia. Ei kun mä tiedän, mut ne on joku 7 minsaa just. Ei oo. Muistaakseni Dreamin Speedrun se oli 20 minsaa, nyt ne on 7. Ei kun on tyyppejä, jotka on saanut niinku minuuteissa. Mm. Tai tosi pienissä minuuteissa. Niinku alle 10. Ja nykyään se menee yleensä silleen, että aina kun liikkuu, niin aika liikkuu. Kaikki varmaan melkein tietää, mitä mä aion tehdä. Ai että, tästä tulee hyvä. Oliks kumpi se oli tämä? Mäkin yritän jotain. Kaksi minsaa. Ois kiva, jos ois ruokaa. Mä löysin laavapuuli ehkä. Anna. Joo, mä löysin laavapuuli. Sulla ei varmaan bugettia. 1 minuutti. Eikö mä vaan haluan, mä annan sulle vähän armoa. Ei vitsi, miksi mä tein noin. Miksi mä regenereittaa? Mulla on full nälkäpaakit, mutta mä en saa hätteitä. Sen kestää välillä hetki. Ja mä ootan mun kolossa. You did hear nothing. Tää tulee toimin, jos sä oot lobi. You'll be there enough and someone new. I don't wanna be alone. Come on. Tästä tuli aika pitkä video. 32 minsaa. 33 minsaa. – 50 sekuntia enää. Pitää olla valmiin. Ai niin mun jos mä rikon tän just silloin kun on 5 sekkaa, mun pitää rikota 2 sekunnissa. Okay, come on. Waterpocket glutsi. Come on. Tuo oli niin eeppinen tää loppu. Kuinka lovi sä olit? Mä olin niinku 2-selainen. Joo, mä olin 2-selainen myös. No niin, elikkä me pelattiin siis Dead Swappia ja tää oli tosi hyvä video ja mä just tipuin, mut siis joo. Tilatkaa, tykätkää, se auttaa tosi paljon ja kaikaa, mitä te haluatte. Mä laitan myös Jubojan kanavan deskiin ja keskeytä, niin elikkä tilatkaa kanavaa, tykätkää videosta ja jos kommentoikaa mitä haluatte lisää, jos haluatte lisää tällaisia. Ja joo, sois. Hei, Juboja out. Hei, laita. Lopetiksä? Joo. Joo, sun olisi pitänyt laittaa deskiin mun kanava. Niin. Tai joko. Ja mä